Tervetuloa Pupusaarelle. Me ollaan nyt seikkailtu mun ystävän kanssa Shikokulla ja on ollut kyllä tähän saakka ihan mieletöntä, aivan upeita, tuntemattomia paikkoja. Ja tänään me ajateltiin tehdä tämmönen päiväreissu Okunoshima-saarelle, joka tunnetaan tosiaan myös Pupusaarena. Tähän saakka on ollut kyllä nimensä veroinen, pupuja on ihan joka puolella. Me vuokrattiin auto tuolta Imabarista ja ajettiin sieltä tänne semmonen pikkasen vajaa tunti, ihan upeata Shimanami-Kaidoo-tietä ja otettiin sitten vähän matkan päästä lautta, semmonen vartin lautta tälle pienelle saarelle. Vuodesta 1929 saakka täällä valmistettiin myrkkykaasuja. Täällä oli erilaisia laitoksia, tutkimuskeskuksia ja paljon työntekijöitä. Ja nämä työntekijät, vaikka he käyttivät kumipukuja, kaasunaamareita, niin monet saivat silti todella pysyviä vammoja näistä vaarallisista ja vähän ehkä jopa tuntemattomista eri kaasuista, mitä täällä tehtiin. Kuitenkin, kun Japani sitten hävisi toisen maailmansodan vuonna 1945, Yhdysvallat alkoi miehittää Japania ja Yhdysvallat sulki myös täällä tämän laitoksen. Ja sen jälkeen sanotaan, että tänne päästettiin näitä pupuja vapaaksi sen takia, että jos jostain olisi jonkinlaista kaasuvuotoa ollut tai muuta, niin nämä puput olisi siinä mielessä merkanneet sen paikan, että no, jos siinä on hirveä kasa kuolleita pupuja, niin tiedetään, että jotain on pielessä. Tämä ei ole kuitenkaan aivan 100% varmaa tietoa, mutta tänä päivänä täällä on noin 700 pupua. Nämä puput on periaatteessa siis villejä, koska ne on elänyt sieltä 40-luvulta saakka täällä, mutta monet tulee kuitenkin aika pelottomasti ihmisten luokse ja niille voi antaa pieniä herkkuja ja siis todella söpö ja traaginen paikka samanaikaisesti. Hirmu mielenkiintoinen. Lähdetään vähän tutkimaan. Vinkki numero 1, jos haluat päästä pois täältä saarelta, muista jonottaa oikeassa jonossa. Yritettiin jonottaa tuohon lauttaan. Siis siinä oli hirveä jono, mutta sitten lautta vaan lähti, koska ne jonotti johonkin toiseen pienempään paattiin. Joten joudumme odottamaan nyt yli tunnin täällä pupujen kanssa, mikä ei tietenkään ihan kamalan harmillinen tilanne ole, mutta onneksi ei ollut viimeinen lautta, niin kuin seuraava on. Selvittiin viimein lautalla tänne takaisin toiselle puolelle Sakariin ja nyt lähdetään ajamaan tästä sitten Imabariin. Vuokrattiin tämä auto siis Imabarista. Hinta oli noin 7400 jeniä, eli semmonen 60 € tälle päivälle, sisältäen kaikki vakuutukset 0 omavastuulla. Eli ihan ok diili. Siihen päälle sitten tulee noi tullimaksut. Eli Japanissa kun lähdet autoilemaan, jos meet moottoritietä, niin ne on aika kalliita. Että varsinkin tää Shimanami-Kaidoo, tässä on nämä upeat sillat ja muuta, niin tää maksoi suuntaansa noin 2200 jeniä. Eli lähes 20 € pelkkä se ylitysmaksu, että päästiin tänne ja saman verran sitten takaisinpäin. Tuo lautta maksoi 310 jeniä per suunta, eli se oli ihan muutama euro, eli todella halpa. Bensat varmaan tulee maksaa jotain alle 10 €, koska tää on hybridi, niin tän ei ihan hirveästi vie. Eli käydään vielä tossa tankkaamassa. Mut kaiken kaikkiaan, jos kaikki kulut nyt mitä voi, niin jakaa 2, niin semmonen 7000 jeniä per naama. Eli just joku 60 €, eli semmonen ihan ok tämmöisestä päiväretkestä ja kyllä kannatti ehdottomasti käydä pupuja katsomassa ja tää Shimanami-Kaidoo on myös ihan mielettömän näköinen, eli kyllä suosittelen tätä. Semmonen vinkki vielä, että jos haluatte pupuja syöttää, niin ota omat pupun ruuat mukaan tai osta tästä lauttaterminaalista, nimittäin siellä saarella ei myydä pupun ruokaa.
Suurin osa turisteista tulee tuonne Pupusaarelle Hiroshiman kautta, eli sieltä puolelta pääsee myös. Täältä Shikokun puolelta pääsee kyllä, mutta kaikki informaatio noista lautoista ja niin poispäin oli aika lailla japaniksi. Eli se voi olla vähän haastavaa, mutta aivan mahdollista. Eli täytyy ajaa tuohon Sakariin ja Sakarista lähtee noita lauttoja aamulla 9.05 alkaen ja sitten viimeiset tulee takaisin sieltä Pupusaarelta sinne Sakariin 16.39. Ja niitä menee noin tunnin välein, paitsi keskipäivällä siinä on 2 tunnin paussi, eli kannattaa olla tarkkana. Mutta aivan hyvin onnistuu siis myös täältä puolelta ja ruuhkaa on paljon vähemmän.